On. Heitä vaan. Heitä. Jatka vaan. Mun suuhun meni murhan. Mitkä on fiilikset? Kurkkipe. Okei. Mut oli kiva. Kuka sinä voitti? Riina lähtee laskemaan mäkeä skeittilaudoilla, minkä se sai tänään mun synttärilahjaksi. Mä sain samanlaisen Riinalta myöhäiseksi synttärilahjaksi. Tosi myöhäiseksi. Joo, ja nyt Riina lähtee laskemaan! Ilman Wish good luck! Mene vaan. Oliko kiva? No niin, tuu ylös. Sä oot sellainen pieni kärppäsen kakka tuo alakulmas. Riina juoksee! Vauhtia, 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 vauhtia! Mitkä fiilikset? Hurjaa menoa! Joo, varmasti. Joo, ja me jatketaan matkaa. Heippa! Eli Ronja haastoi mut tällaiseen, että mun pitää juoda tää kokonaan. Ilman, että mä voin mun kyynärpäätä ja joo.
Kuivasta ja kuivasta haasteesta. Nyt kursitsi kun pissää mun suuhun. Mutta mielipiteesi ihanan kuivasta haasteesta. Blogit tulee tuohon meidän alapuolelle. Hieno mielipide. Ai siis minä. Mielipide tästä haasteesta. Kauhees. Älkää kokeilko. Oliko kuiva? Tosi. Kannattaa tehdä talvella. Sitten jäätyy vaatteet. Toi. Mä oon niinku kuollut. Vahinkoilu. Okei, ja mutta piti sanoa jotain infoa. Älä kamera kakkona. Meidän blogit tulee tuohon alas, tonne näin. Ja kommentoida saa, mutta ei mitään kauheasti. Että miksi sä teette tätä? Toi on ihan väärin. Tuollaista tyhmää kommenttia.